niin, morjesta vaan. Nyt lähdetään testaamaan SR-malli Hiluxia. Käydään tuossa vuoden kylässä Puolenkoskella kokeilemaan, katsoa miten kylillä menee. Miten kylillä kulkee. Saavuttiin tähän Vermaan matkakeitaalle. Huippupaikka tässä nelostien varressa. Mahtava taukopaikka. Meillä on SR-malli Hilux tässä autoaritasta. Katsotaan miten Hiluxin kanssa pärjätään. Lähdetään menee tällä. Lähdetään katsoa miten menee. Menee kuin henkilöauto konsan asemalla on kaiken aikaa kyläläisten talkoilla rakentanut lyhyen liikenteen väylä 3 kilometriä 2001 vuonna valmistunut. Puolenkosken maamiesseuran talo 1882 vuonna rakennettu Suomen vanhin seurat käytössä oleva seuratalo. Tässä on kylän koulu, voimissa oleva koulu, 3-opettajainen koulu. Kylän väkiluku on 22% lisääntynyt vuodesta 2003 eteenpäin ja nousu jatkuu ja kyläläistä. Meillä on kylässä oma paloasema, 3 autoa. Päijänne-yhteys on meillä Päijänteeseen, eli olemme kauimmainen vesistö Päijänteen alajuoksulla. Kymijoki alkaa Vuolenkoskelta tästä. Tämän kylän vahvuus on aika pitkälti myös se, että on isoa vesistöä. Kesällä kylän asukkaan luku on noin 3000, vakituisia asukkaita on vajaa 500 ympärivuotisia Puolenkosken koulupiirin alueessa. 2006 on uusi silta valmistunut tähän vanhan sillan viereen, se on nykyään kevyen liikenteen väylä. Meillä on toiminnassa oleva mylly, Puolenkosken vehnämylly. Kymijoki alkaa meillä tästä. Tilausravintola Lossirannan kartano on kylän rantatörmällä tässä majoitusta ja tilausravintolana viinitupa, mahtava paikka sekin kylän yhteistä ranta-aluetta, jossa toimii kesätori. Mutta vähän jäykäksi on vetänyt, että siitä päätellen on saalis ollut huikea tai sitten todella huikea. Hiluxilla on vedetty tästä monet veneet ja luiska on hyvässä kulmassa ja ei ole kertaakaan Hiluxit pettänyt. Ja tää on tämmönen herkkä romantiikkaveneen nostohomma. Ei niin painava, mutta että eläytymistä vaatii sitäkin enemmän, kun vesi on vahva elementti ja aina pitää tiettyä kunnioitusta siihen löytyä. Ja isompaa venettä vetäessä niin nelikko ja lukot on ihan ehdoton. Tähkölukot, automaattilukko, vähän kuin pinta jäässä. Eikä me lähdetä käymään maastossa, heitetään tiltuja vene telakalle ja käydään katsoa, onko siellä tömpyröiden salpausserä harjun takana sutinaa ja miten siellä menee auto. Käydään koittaa. Se on hirvijahdin aika taas ja Hilux on hyvin suosittu hirviauto, mahtuu lavalle, tavaraa pikkuvasaa, kärryllä vetää vähän isompaakin. Itse on Hiluxilla vetänyt varmaan 100 hirven sarvea yhteensä, piikkilukuja majalle ja kaikki on kotiin tullut ja majalle ja hienosti mennyt. Ja tosi monikäyttöinen auto ja hyvä niin ja suosittelen lämpimästi. Lähdetään katsoa, mitä jahdista löytyy.
yhtä jahdista löytyy. Tällä kertaa ei suurempaa, mutta täkysarvia kuitenkin. On hyvän tuurin koppa aina mukana ja mulla on aina pieni runosuoni mukana. Ja suven äänet ja maut tahdon voimalla talletan ja käessäni kannan. Ja hymyn säteet ilmoille annan. Täkysarvis on tuuri vähän isompaa. Näillä mennään. Meillä on paloasemaan 2006 vuonna valmistunut. Kunnan omistaa rakennus, kympen pelastuslaitokselle vuokrattu. 3-4 autoa, moottorikelkat, veneet. No niin, Wegmanin konepaja on meidän kylän sponsori monessa mielessä ollut tukemassa meitä kehitystä viemässä eteenpäin. Ja Wegmanin katot kattaa ja antaa huikeet perävaunut tekee Suomen kyliä maakuntiin. Wegmanni on jees. Oma kylä Vuolenkosken asuntoaluetta, kyläläisten omistama elinkeinoyhtiö, 136 osakasta, jossa on myös vapaa-ajan asukkaita. Yhtiö on ostanut kunnalta tämän kaavoitetun raakamaan alueen, vajaa 10 hehtaaria, ja kyläyhtiö rakentaa, myy tontteja eteenpäin. Hiluksilla hillaa, nyt on semmoinen meininki päällä. Nyt ollaan edelleen Iti Vuolenkoskella. Husulan Vintti, maalainen romanttinen juhlatila vuokrattavana kaikenlaisia tilaisuuksia, automiesten tilaisuuksia, autonaisten tilaisuuksiin, kaikkiin mahdollisiin. Hyvän hymyn ja hyvän sykkeen paikka. No niin, nyt ollaan oltu Toyota Hiluxilla Suomen kylässä. Eli ajatus on se sanoma, että Toyota Hilux Suomen kylissä. Miten se pärjää? Hyvin pärjää, itse tiedän sen. Kuudes Hiluxi menossa. Yli 20 vuoden kokemuksella kaiken maailman eri tilanteissa. Se on semmoinen kylän touhuseppo ja Suomen kylätoiminnan asioissa kierrän Suomea hyvällä sykkeellä ja aina Toyota persiin alla. Hyvin on mennyt. Kiitos yhteistyökumppanit, kiitos Toyota, kiitos Autoarita, kiitos Wegmanin konepaja, kaiken maailman tahot, mitkä on aina ollut myötä vaikuttamassa hyviä asioihin. Niin kuin sanotaan, onni on pieniä asioita. Kiitos, moi. Tsemppiä eteenpäin ja kaikkea hyvää.